Apulannan Toni tässä terve. Dikkailin tässä just meidän vasta masteroitua uutta sinkkua ja mun teki heti mieli Joraa. Ei vaiskaan. Ja kyllä vaiskaan. Nimittäin tilanne on nyt se, että vastoin kaikkia kuvitelmia, niin olemme tehneet uuden kappaleen. Itse asiassa useamman, mutta yksi niistä ilmestyy aivan kohta kuna sinne radioiden aalloille ja kaikkia pikkupilttien levylaukkuun, ketkä semmosia vielä mukanansa rajaa. Tilanne on se, että siitä mä halusin tulla puhumaan. Nimittäin tää uusi kappale, sillä on hieno nimi. Mä en oikeastaan ymmärrä miksi se on sillä nimetty, mutta se oli pitkän mietinnän seurausta se nimi. Ja siitä tuli Pihtiote. En tiedä onko hyvä vai huono, mutta ainakin se istahtaa kappaleeseen tosi kivasti. Ja tää on nyt tää Pihtiote sellainen biisi, että oikeastaan pitkään aikaan ei ollut semmosia niinku omatekoisia biisejä, mitä tulee kuunneltua aivan niinku älyttömän monta kertaa. Sen jälkeen kun sen on niinku saanut ja eri vaiheissa, että sit on saanut jotkut pohjat jostain tai jonkun tommosen kuppasen demon, minkä on itse tehnyt. Niin harvemmin niitä tulee ihan älyttömästi kuunneltua sit kuitenkaan. Ja tää biisi on tehnyt minun kohdalla poikkeuksen. Mä oon varmasti siis 453 kertaa sen kuunnellut eri laitteista ja vehkeistä. Ja se jotenkin aina tuntuu sillai kiehtovalta ja kun se loppuu, niin sen haluaisi niinku kuunnella uudestaan. Henkisesti tää biisi on aika raskas itselleni, mutta niin, no eipä siitä sen enempää. Se on jokaiselle mitä se on. Jaada, nämä on puhuttu ennenkin. Mutta soundipuolella taas, niin tää on minusta hieno askel sinne Plastic-levyn aikaisiin tunnelmiin. Tää on pikkusen erikoosta. Ja siellä on vähän sellaista, mitä nyt ei ole tullut tehtyä ehkä ihan vähän aikaa. Enkä tiedä, tehdäänkökään vähän aikaa, mutta tää oli todella hieno tehdä tällainen. Todella eriskummallinen niin kuin meidän mittasuhteissa tämä tekoprosessi. Tämä ei ollut yhtään sellainen niin kuin yleensä on. Mutta tästä tuli aika hiton hyvä. Ja tässä on todella hyvä soolo. Se on aina tärkeää. Ja niin. Santapukin Sipe on onnistunut rumpuraidassa todella hyvin. Vähän erikoista tai erityyppistä kuin mitä se yleensä vetää. Normistihan silloin se semmonen pikkusen kasipiitihtävä, missä on niitä ghosteja jopa niin kun liiaksikin asti, niin tää on nyt vähän erilainen rytmiympäristö sitten, että hyvä saipä. Ja kitsupuolella tää nyt ei taas tarjoile muuta kuin sen soolon, niin semmoista hienoa. Se johtuu siitä, että kun soittajat on tätä tasoa, niin se on sitten sitä tasoa. Mutta oikeasti biisi on helvetin hyvä. Itse olen todellakin sitä mieltä. Ja lyrikasten vitties lähtee puhumaan. Kesti kauan synnyttää, mutta sitten kun se pulpahti, niin se pulpahti sellaisena klunssina. Ja hienolta tuntui. Niin. Se on nyt ihan kohta teidän ulottuvillanne siellä. Dikkailkaa, fiilistelkää. Tää on oikeasti aika hyvä tällainen syksy. Titte, muutama sana tästä rundista. Meillähän alkaa siis kerta kaikkiaan näillä näppäimillä eeppisen laaja syyskiertue. Vedetään uutta matskuu siellä, eli uutta biisiä ja näin. Ja sitten tää taannoinen 20-vuotisjuhlakonsertti, se oli niin hieno hässäkkä, että sieltä kyllä tarttui nyt muutama kuolematon veisu sieltä varhaisvuosilta taas haaviin. Ja olen aivan 100% varma, että niitä vedellään tässä nyt rundin mittaan.
Ja tästä tulee varmasti aika hauskaa, näin uskoisin. Kiva lähteä, 6 viikkoa ollut taukoa. Mikäs tässä on lähtiessä? Sehän nyt on sanottava, että tämä meidän tuleva levy, se ei ole niin hyvässä aikataulussa kuin olisi voinut olla. Tässä on ollut nyt semmoista, en lähde tarkemmin erittelemään intimiteettisuojasyistä, mutta sanotaanko nyt näin, että tässä tuotantoketjun katkeamattomassa laatuportaikossa, niin siellä on ollut sen tason henkilökohtaisia kuoppia, että siinä ei yksi äänilevy oikeastaan tunnu yhtään missään niiden rinnalla, joten erittäin inhimillisistä syistä tää on pikkusen myöhässä, mutta tulee vielä. Ja biisit on aika hyviä. Niin kuin nyt kohta julkaistavasta avaussinglistä voitte päätellä. Mut hei, ei tässä nyt muuta. Meiksi halus vaan tulla liekittää, että nyt on erittäin hyvä kipale tulossa. Siinä on myös ehkä kuolemattomimpia laineja, mikä on tullut tehtyä pitkästä aikaa ja haluankin sen resitoida tähän loppuun. Ei kutsu, vaan käskee ja hullu tottelee. Syystaidetta.net. Tontsi kuittaa, laittaa täältä stop ja toivon, että ehkä tapaamme kiertoon.